Sitten me on saatu osat takaisin moottorikoneistamosta. Kaikki on pestynä. Kannet on siinä, tasot laanattuna, venttiilit, seitit hiottuna. Kampurahan oli aika hyvä kuntoinen. Sitten on vaan kaikki kaulat kiillotettuna ja pestynä. Ja lohko on käynyt pesukoneessa ja se on nyt tuossa vielä tasot kevyesti puhdistettuna ja kevyt hooni tehtynä. Tästä aloitetaan nyt ensin nokkalaakereiden vaihdosta. Kerrotaan nyt vielä ensin hiukan, että miten LS:n öljynkierto menee. Niin liittyy siihen, miksi mä vaihdan ne nokkalaakerit ennen kuin lohkoa viimeisen kerran puhdistetaan. Öljypumppu tulee tähän, tosta lähtee pääöljykanava, menee niin kuin sivuporaus ja tosta eteenpäin. Se tulee tänne, siitä suodattimelle ja menee tästä takaisin lohkoon. Kahteen pääöljykanavaan, jotka on tässä. Niistä nousee poraus runkopukeille ja tuo on tommonen sivusta auki porattu kanava nokkalaakerien öljykanavoille. Ja sitten tietysti runkolaakereilta menee kampiakselin porauksista niin runkolaakereilta kiertokongen laakereille. Ja sitten vielä toi. Tää kanava on porattu auki nostajien kanavaan, mistä menee nostajille paine ja kanteen nousee öljy sitten työntötankoja pitkin. Ja tässä oli semmonen jippu, että kun uudet nokkalaakerit vaihtaa, niin sitten voi jäädä metalliräysteitä tänne kanavaan, mikä menee sitten suoraan runkolaakerille. Niin eka nokkalaakerit ja sitten puhdistus. Tuossa on tämmönen oma tekemä nokkalaakerityökalu. Mitä saa ostaa, mutta tuli tehtyä tai teetettyä itse. Niin toi on ohjuri. Tommosella lyödään pois lankerit yksi kerrallaan, kaikki pois. Sitten aloitetaan vitosesta pistään paikalle. Näitä on muutama eri tyyppiä koneen iästä riippuen. Et 1 ja 5 on isoimmat, 2 ja 3 sit vähän pienemmät ja sitten ykköslaakeri on kaikista pieni. Että tosi tarkkana niiden kanssa järjestys ja että minkälaiset laakerit kuuluu mitata ja tarkistaa. Sitten tämä asennus, niin kohta on tarkka, että öljykanava jää auki. Jos se on väärässä asennossa tai menee liian pitkälle tai jää vajaaksi, niin kanava on tukossa. Mä merkkaan itse ton kanavan keskikohdan. Sitten mä merkkaan vielä laakeriin viivan asemoisen kohdalle ja naputan paikalle. Ai niin, ja sit mä oon nokkalinjan ihan kevyesti putsannut tommosen hooniharjan kanssa. Saa vanhat laakerilukitteet pois ja hyvän tartunnan sinne, mutta ei kannata ihmeemmin pyörittää, ettei poista materiaalia. Sitten laakerilukitetta vähän tänne. Asemoidaan laakeri paikalle. Katsotaan etäisyyttä. Kuva-pöyssi tästä suunnasta. Ja semmonen 3 milliä. Varotaan naarmuttamasta laakeria. Taisi mennä 2.
Se on siinä. Sitten vielä no, torksia vaimen kanssa hyvä varmistaa, että se uppoo tonne kanavaan. Sitten viimeinen. Taas katsoo asemointia. Kohdillaan. Sitten voidaan vielä varmistaa, että mitä saatiin laakerivälykseksi. Luotaan heittokello siihen. No, 2 mittaa. Ja sitten kurkataan, että 8-9 satkuu. Se ihan hyvä. Näissä heittelee aika paljon nokkalaakereista merkistä riippuen, että mitä niissä välys on. Että noin noviengi ne tekkiä. Ne on suht isolla välyksellä. Että joissain on sitten tosi pientäkin, on tosi tarkkaa, että siellä nokka vielä pyörii, mutta toi on semmoinen työvaihe, että tarvii työkalut ja mitat ja muut. Että koneista ei tuosta hommasta ihan kauheita rahoja ota, että ei kannata kaikkea alkaa itselle ostaa niin 1 tai 2 vaihtokerran takia. Sitten seuraavana putsaillaan kanavat. Tuommoinen unohtui vielä sanoa tuohon nokkalaakereiden vaihtoon, että mä oon ton työkalun tehnyt niin kuin sillä ajatellen, että sitä saisi kierretangolla vetää, mutta toi isku on todettu parhaaksi tavaksi, että silloin se lähtee menee se laakeri suoraan. Se on tosi tarkka, että se menee suoraan sinne, että yhtään jää vinoon, niin ottaa kiinni. Mut sitten kanavien puhdistus. Eka rassaa noin runkolaakerin kanavat ja nämä kanavat ja tämän pääöljykanavan ja jarrukliineriä kumpaankin suuntaan, että on jo vedetty painepesurin kanssa jokaisesta kanavasta suuntaan jos toiseen, niin silloin lähtee hyvin kaikki laakerin mujut, mitä ei ole pesukoneeseen irronnut, mutta semmonen ekana. Sitten vietään loukon läpikäyntiin. Joo, tää on yksi helpoimpia koneita, mitä nyt itse keksii, niin putsata kanavistaan. Tässä on hyvin vähän mitään ristiinporauksia tai muuta. Tuossa on tommonen niksi, että kuvaappa tästä suunnasta. Niin täällä kanavan päässä on tosa tulppa. Niin jos on pahasti laakerivammainen kone, niin ton voi ottaa pois. Jos pääsee rassaan ton kanavan ja pistää uuden ja jää tänne kulmaan laakerisilppua. Ja samaten niin siinä nokkalaakeripορauksessa, niin kuin pikku poterosa, mikä jää tähän laakerin öljykanavan juureen, niin siinä on semmoinen otollinen paikka, mihin kanssa jää laakerisilppua. Että se pitää putsata hyvin, tai jos on pahasti laakerivammainen kone, niin vaihtaa ne nokkalaakerit muutenkin, niin saa sitten ainakin putsattua.
Ja sitten päästään kasaan. Saisi uutta osaa pöytä täynnä. Siinä on PTR:n Trukki Stage 4 nokka. Uudet noin lifter trait, nostajien ohjurit, ne tapaa murtua. Sitten on PTR:n LS6-tyyppiset venttiilijouset. Delphin tekemät LS7-tyyppiset nostajat. Mellingin liipumppu, Hastingsin männänrenkaat. Velcron, kansipahvit, kansipultit, muuta tiivisteitä. Gloyesin jakopäällä Arpin nokkapultit. Kingin runkolaakerit ja Kleviten kiertokongelaakerit. No on nyt niitä, nyt on ollut hiukan joissain osissa näissä saatavuusongelmaa, niin no on semmosia, miten ne on tullut tuohon varastoon otettua. Laatutavaraa pitäisi olla kaikki. Pistään ensin nokka. Se on mukavampi pistää ennen kuin on kampura paikalla. Pistetään asennusrasvaa ensin siihen. Tuon takapään kun rasvaa hyvin, niin sitten menee jo muut laakerit vähän niin kuin siinä sivussa. Tommonen jenkatanko tonne, niin on vähän mukavampi tukea sitä. Otetaan kädet. Kannattaa aika varovasti tehdä, ettei te jälkiä noihin uusiin laakereihin. Sen takia pistän tän ennen kampuraa, että pääsee takapäässä tukeen sitä vähän. Tänään ei niin kuin jää limittäin noi laakerit. Siinä aiheutuu sitten melkein päittäislaakerin vaurio sen takia, jos se homma unohtuu. Sitten nostetaan siihen varovasti kampura. Ja siitä sitten vie laakereitten nämä urattomat nalapuolelle kiinni pukkeihin. Nyt pistetään plastikkaukkeen eli välysnauhaa tonne runkopukeen tai kampuran kauloille. Tähän menee kumpi vaan käytännössä tähän oletettuun 5-6 satkun mittaan jo tehdyn kampuran mittauksen perusteella. Niin toi. Käytetään vaikka kumpaakin, vihreätä ja punaista. Ja sitten runkopukit siihen paikalle. Nämähän on numeroitu 1-5. Muut osoittaa taaksepäin. Tämä paitsi vitonen sitten takaspäin. Näin me ihan käsin painaen paikalle. Pukit tarvii kevyesti naputtaa. Katsoo, että menee suorassa, että ei pistä sitä siihen ja ammu yhdestä nurkasta kiinni ja levitä lohkoon.
Ja siitä sitten pukit kiinni ja momentti. Ja sitten kaikki pois. Sitten pukit vaan pois ja katsotaan mitä plastikkaukit näyttää. Ja sitten ton nauhan leveyden mukaan, millaiseksi se on puristunut, niin katsotaan, että mitä välysarvo näyttää. Tai aika vaikka noin punaisen. On vähän tuo hankalassa paikassa. Se on siinä noin 5 satkua. Sitten näkee paremmin. Aika tarkkaan se 5 satkua, mitä tähän nyt totta kai on mitattu etukäteen tää kampura, niin semmonen se pitäisikin. Asiahan pitää aina kuitenkin tarkistaa. Sitten taas tää on eri mitta-asteikon nauha, niin siinä on 5 satkua, tommonen huomattavasti kapeampi. Siihen hyvin osuu. Sitten putsataan nämä nauhat pois ja pistetään rasvaa kauloihin ja asennetaan pukit takaisin. Sitten pukit momenttiin. Kaikki ensin 20 newtonia ja sitten sisimmäiset 80 astetta ja ulommaiset 51 astetta. Toi järjestys. Sisimmäiset ja sitten ulommaiset kiertää. Sitten runkopukkien kiristys. Ensin vedetään kaikki ihan käsikireyteen. Ja sanotaan toi keskimmäinen semmoiseen, no 50 newtoniin. Keskitetään se keskimmäinen runkolaakeri. Sitten napakka isku taaksepäin. Ja sitten eteenpäin. Että idea on, että pukki on niinku keskittyneenä ja suorassa, mutta sen verran löysässä, että runkolaakeri pääsee liikahtamaan tonne etureunaan. Jos on kaikki pesty kovin puhtaaksi, niin hiukan rasvaa kerteeseen krupin kantojen alle. Kaikki 20 newtoniin. Järjestys siinä. Sen jälkeen sisimmäiset 80 astetta, ulommaiset 51 astetta. Ja sitten keskimmäiset se 80 astetta. Tämmönen digitaalinen
Momenttiavain on aivan ehdotonta, mutta se koneessa on äkkiseltään 115 astekiristysvaihetta. Noin. Ja se 51 astetta. Sitten on tapana vielä tehdä tämmönen, että vaihdetaan momenttiasteikolle avain ja katsotaan, että ne on suurin piirtein samassa kireydessä kaikki, mistä niin kuin tuntuu käteen, että lähtis menee. Tää on noin 70 newtonia. Ja tulee samalla tarkistettua, ettei mennyt laskuissa sekaisin. Sitten sivupultit 25 newtoniin ja ruuvin kantaa hiukan tiivistesilikonia estää öljyvuodon tuosta ulospäin. Eli tonne ruuvin kantaan pikkusen liimaa. Ja 25 newtonia. Se on liittyy ainakin oikein. Aina kun kaikki varmistaa, niin on ainakin kiinni. Sitten jännityksellä kokeillaan, että pyöriikö tää kampuli. On runkolinja kunnossa. Eipä mitään. Sitten pyöräytetään toisinpäin. Sieltä on lohkosta tasot putsattu. Siinä kannattaa varovaisuutta käyttää. Ei mitään työstömenetelmiä, jos ei ole varma mitä tekee. Että puhdistusaine ja joku kaapipistyökalu ja no, itse putsaan hienolla paperilla lopuksi tasohiomakoneen kanssa, mutta jos osaa tehdä autoon peltitöitä, pohjatöitä ja hio kitin suoraksi, niin eipä tohonkaan kuoppaa saa tehtyä. Mut. Seuraavaksi niin toi männärenkaiden katkoksien viilaustarkistus ja renkaat mäntiin ja männät paikalle. Katkoksien viilaus ekana tai tarkistus. Katsotaan mitä pitääkin tehdä. Tämähän on sitten aivan kone- ja männänrengaskohtainen asia, että mitä ne pitää olla. Tosiaan kannattaa perehtyä kunnolla tai antaa koneistamon tehdä. Takomännissä renkaat tulee käytännössä aina pykälää isompana ja ne on tarkoitettu viilattavaksi paikalleen. Pistät suoraan kiinni, niin kone leikkaa kiinni saman tien. Ja hyvä on tarkistaa niin kuin ihan kunnostustarvikerenkaistakin. Tämä on mietovapari, niin mä tahtoisin tässä nähdä semmosen 045, 050 ykkösrengas ja kakkosrengas hiukan enemmän. Eli toi renkaiden suunta on. Kakkonen on tässä merkattu, toppi, ykkönen käy kummin päin vaan. Eli käydään tässä tää nyt nopeasti vaan läpi. Pistelen noin päin, parempi mitata. Ja sylinterikohtaisesti toki, mutta näytän tän tässä vaan. Painetaan irtomännällä, niin rengas tonne suorassa. Ja sitten mitataan rakotulkin kanssa, että mitä se on. Mulla oli siinä 04, 550 ja 550.
Tämä on just siinä haarukassa. Näitä on muutamia näitä renkaita mennyt, sen kutakuinkin tietää. Ja toi... Sitä isonnetaan hiukan. Se on tämmönen oma tehty, joskus kiireessä hieno työkaluhomma. Siihen on kyllä ihan ostettu rengasviilan tämmönen hiontakiekko myöhemmin. Mutta tää on suht tarkkaa puuhaa. Pieniä vetoja kerralla. Tarkistus, että päät on suorassa. Jos ne menee vinoon, valo paistaa raosta, niin etsitään uutta sarjaa. Viilaa siis niin tosi helposti, niin toi liian väljäksi. Ihan inaviin. Ja prosessi toistetaan kaikkiin renkaisiin. Merkataan järjestykseen pyttykohtaisesti aina niin kuin oikeassa pytyssä mitaten. Siinä on kuva, löytyy Viisekan ohjeista esimerkiksi, mutta tuohon on vielä piirrettynä, että kun männän etureuna on tossa, niin ykkösrenkaan katkos tänne, kakkosen tonne, öljyrenkaan tää katkeama, siis sen keskijousirenkaan, näkyy kuvassa kohta tohon ja sitten tänne 10 ja 8 niin öljyrenkaiden päät. Ideana on se, että jos kaikki katkokset on samassa kohtaa, niin paine pääsee siitä karkuun, mutta jos se joutuu kiertelemään täällä ympäriinsä, niin pitää paremmin. Joo, kuvaaja kävi välissä syömässä, että se on projekti vähän edennyt, mutta nyt pistetään viimeiseen tää renkaa paikalle ja pari viimeistä mäntää koneeseen ja katsotaan laakerivällykset vielä niistä. Tää katsoi öljyrenkaan uusi rengas tuohon ja sitten kiepautetaan ympäri ja sen äskeisen kuvan mukaisesti. Nämä. Sitten toi kakkosrengas, siinä on top-merkintä. Sehän tuli tänne männen etureunan suuntaan. Katkos. Rengaspihdit on ihan hyvät, niin ei ole sormenpäät verillä. Ja muuten kannattaa toi männärenkaiden päät, jos niitä joutuu viilaan, niin sit vähän pyöristää kasviin. Siitä. Nyt pistetään vielä panta paikalle. Tämmönen toi täsmäkokonen on erittäin kätevä. Tää on summittilainen 378 männällä. Tämän verran voi vielä sanoa, että näissä toi kun pinnute kuluu pois, niin yleensä on pientä toi tämmöstä pystysuuntaista naarmua männissä. Tässäkin on pikkusen hienolla paperilla hiottu sivusuunnassa niitä tasaiseksi. Ei käytännössä mitään materiaalia poistu, mutta hiukan silottaa. Joo, ja mäntäsylinterivälyksen mittaus unohtui tuossa näyttää aikaisemmin, niin männästä mittaja. Se on semmoista 7 satkua. Eli toi tehdasmitta-arvojen mukaan kohtuu kulunut, mutta käytännössä ei pahakaan.
Ei kisakoneita esimerkiksi tehdä noin pienellä välyksellä ikinä. Kätevä laite. Ja tässä kohtaakin niin kiristys tasaisesti, että ei me niin kuin me vetään toista pukkia kiinni ja mieluummin vie sitten loppukiristys varsinkin niin pareittain, niin nämä ei väännä niin paljon. Että nämä on ensin oikeasti niin 20 ja sitten 75 astetta tämä konetyyppi. Muista tarkastaa aina oman konetyypin arvot. Nämäkin onkin vaihtunut moneen kertaan veivit matkan varrella. Niin toi. Joo, katoin 2 eri nauhalla tämän havainnollistaa, mutta tää on siinä 6 satkun päälle noin. Näihin saa niin sanottuja kiillotuslaakereita, että 2,5 satkun, 5 satkun, jne. Tosi isoihin ylikokoihin asti, että nämä on aika hyvin pelastettavissa nämä kampurat vielä kuluneetkin. Mutta toi. Tää menee näillä ihan hyvin, että se 2,5 satkun jättäisi vähän tiukan väljyksen. Ja kiertokankeen kiristys tosiaan 20 newtonia ja 75 astetta. No, muuten sitten asteen mitan kanssa niin tavattoman ikävä työvaihe. Noin. Ja siinä on sitten uudet nostajat. Näihin oli semmonen ohje, se on uusi ohje, että uitettava tai pestävä liuotinpesuaineella, tarkistettava vauriot ja toi mahdolliset. Ja sittenhän nämä, niin kuin aina ennenkin on ollut tapana, niin upotetaan öljyä vähäksi aikaa, että ne ikään kuin ilmaantuu. Mutta näissä on aika tämmönen tahmainen varastorasva. Varmistetaan, että se peseentyy pois. Sitten jakopää. Loijesin tämmönen. Tässähän ei ole jakopään kopassa anturipaikkaa, mutta pistää nyt varoiksi tämmönen jakopäämalli, missä on kiekko, jos tuleva omistaja vaikka sattuu jossain vaiheessa tarvitsee. Ja siinä on uusi alaratas, vanha on pois. Tuon mä jo pistin kanssa kuvaustauon aikana nokan etulevyn. Tää niinku toimii päittäislaakerointina tähän suuntaan ja sitten tukkii öljykanavat. Et siinä on orengastiiviste takana. Kannattaa käytännössä uusia. Ja pari eri mallia. Tän oli tämmönen, mitä oli tuossa uutta, missä on tämmöiset senkkikantapultit, torksikantaiset. Vanhemmissa on alkujaan ihan tasainen levy ja toi M8 niin 10 millin kannalla pultit. Mutta näitä konekohtaisia eroja taas, että kannattaa olla tarkkana etenkin osia ostaessa. Voisi vetää pohjaa pultin kanssa. Toi meni aika
aika kevyesti. Sitten arpin pultit. Nää maksaa noin parikymppiä, mutta kireemmän nokan ja jäykkien jousten kanssa, niin ei ole paha vakuutus. Ja tuo on kiristysarvot, mikä muistaakseni oli 33 newtonia. Joo. Ykkönen on yläkuolokohdassa. Otetaan työvalaisi. Aika tarkkaan yläkuolokohdassa. Näitähän on sitten säädettäviä jakopäitä erityyppisiä. Joissain on kiilan paikkaa eri paikassa ja sitten eri niin kuin nollakohtia sen mukaan. Joo, ja sitten pistetään vähän työvaloa. Se on suurin piirtein kohdakka. Merkit on tosiaan tässä, että tuosta kun vaikka viivaimen pistää, niin katsoo, että menee suoraan linjaan. Te on kyllä näihin pistänyt aina ruuvilukitteen. Ja sitten kun joku ja sitten voi vielä jonkun viivaimen kanssa varmistaa, että kaikki on nätisti linjassa. Homma on varmaan olisi joku tarkempikin työkalu, mutta hyvin on. Joo, tosta unohtui sanoa männänrenkaiden vaihdon tarpeellisuudesta ja hoonauksen tarpeellisuudesta, porauksen. Ja nyt tarvisi ihan ekana konetta purkaa ja tietysti määrittää. Jos ei ole pykälää, hoonausjäljet näkyy, kannattaa männänrenkaiden päittäisvälit tsekata. Jos ne on arvoisa, niin suht turha on tehdä mitään, jos on hyvä kuntoinen kone kyseessä. Tää oli hiukan siinä rajoilla tämä. Ja toi renkaat kun vaihtaa, niin rengasvalmistaja on antanut yleensä hoonauskarkeuden, millä pitää tehdä. Tää ei käynyt koneistamossa, mä vedin palloharjahoonilla semmoinen pienen karhennuksen, onko tää nyt 320. Että toi renkaat hioutuu. Mutta kannattaa, jos ei ole tuttua hommaa, niin koneistamoa konsultoida hommansa. Sitten käydään ihan nopeasti läpi YK:n kellotus ja sitten nokan keskilinjan määritys. Eli 109 astetta se nokkakortin ilmoittama himonokan keskilinja. Nyt on takaisinpäin niin kuin reippaasti. Ja ketjun välykset pois, pitää aina pyörittää samaan suuntaan. Tullaan 30 ennen, meni pikkusen yli. 30 ennen, 88 astetta. Sitten käydään siellä ylhäällä. Ollaan takaisin 70. Se on 130 astetta. 130 miinus 88 on 42 astetta. Jaetaan kahdella, niin saadaan keskikohta 21 plus 88, niin se on 109 astetta. Eli ihme, kyllä se on nyt juuri se, mitä se nokkakortti sanoi.
Hyviä mittatarkkoja osia. Tämmönen. Ja öljypumpun asennus tehdään taiteen sääntöjen mukaan. Etulevy pois. Pikkudäppä. Ei ihan noin iso täppä. Silikoonia saumaa. Paikalle. Olen aina pistänyt pultteihin Loctite. Ei pultteja kiinni. Viiden satkun rakotulkki menee yleensä tänne. Painetaan pumppu voimakkaasti alaspäin. Otan toi pois raosta. Ja tää liikkuu tässä hyvin, että se ei jää kantaan kumpaankaan reunaan. Ja pumppu 25 newtonin kiinni. Pistää vielä kannenpultteihinkin Loctite, niin kukaan ei ikinä aukaisee eikä uusia käytä vanhaa pumppua. En sanonut vakavissa. Enää 9 newtonia. Noin. Sitten tarkistetaan nämä nostajat. Pistetään ilmaan. Mä oon pistänyt aina toi ilmaruuvi ylöspäin. Muistaakseni on joku sanonut, että pistää näin päin, mutta ei ole ikinä mitään murhetta ollut asian kanssa. Pistää etu- ja takakopat. Ennen takakoppaa tää olisi hyvä pistää jo aikaisemmin, ettei vaan unohdu. Eli toi tulppa tonne öljykanavan takapäähän, minkä itse aina otan pois pesuun. Ja toi uusin maksaa muutaman euron tai 10 puoli sinne ja eli sieltä vuotaa öljyt pihalle, jos sen jättää pistämättä. Koppiin oli tuossa jo vaihdettu uudet tiivisteet ja tässä on etu- ja takakopan tiivisteet. Varovasti. Tämähän sitten niin, tää tiiviste kanssa tiivistää niin kuin öljykanavat. Että monet uusio käyttää näitä tiivisteitä, kun nämä on tämmöisiä
kumitiivareita, mutta en ihan hirveästi itse suosittele. Hinta ei ole kumminkaan näissä mikään järin kova. Karkeasti ottaen, mitä en mä muista, 340 etu, taka, tää ylä. Öljypohjan tiiviste vähän enemmän. Joo. Ja unohdin sanoa, että nämä pultit jätetään löysään vielä tässä kohtaa kopan keskityksen takia. Sitten etukoppa, siellä on kanssa jo uusi tiiviste. Ja nääkin pultit jättää vielä löysää. Näihin on kaiken näköisiä keskitystyökalujakin, mutta käytännössä toimii aika hyvin, että keskittää tämän etukopan damperilla, eli vetää tässä kohtaa damperin paikalle. Mulla on tuossa tommonen väliäksi hoonattu damperin keskiosa. Ja kaikki kopat 25 nyttoniin. No pitkä koppa, eteläinen hyvä kirittäjä riski. Tai päät viimeisenä. Sitten nuo etu- ja takakopat. Eli käännetään kone toisinpäin. Joo, mä avaan näitä vähän vaan. Joo, sit toi. Näihin voi pistää kutapa silikonia hieroa tonne. Sitten pohjaa siihen vähän niinku paikalleen. Eli se kaikissa kopissa on aika reipas tää liikkumavara, että etu- ja takakopat saa kiristettyä millin pari sivuun, varmaan pahimmillaan ja varmasti vuotaa. Eli toi. Toi vetää niinku takakopan kohti öljypohjaa. Ja sitten katsotaan, että tämä on nätisti keskellä. Kiristetään pikkuhiljaa. Saadaan toi kiristettyä etukoppa tähän niin kuin lohkon alatasoon öljypohjan avulla. Ja näin on tiivisteet pitänyt. Sitten takakopalle sama.
Ja sit otetaan vielä öljypommi pois. Noin. Ja tiivisteliliimajämät voi tässä kohtaa viinoitusta siivota pois. Ja sit vielä uusiksi tänne pikku täpakkopohja pistetäänkin. Tosiaan kaikki kopat 25 Newtonia. On takakopan kiristänyt aina oikeastaan sitten kun otan koneen pois pukista. Se taitaa olla sen verran kaukana, että kävis nytkin. Tää on varsinkin alumiinilohkoisen kanssa ihan fiksua käyttää momenttiavainta kaikkiin kiristyksiin, vaikka se hassulta voi monesta tuntuakin, mutta siinä vaiheessa kun niitä kiristetään 3. tai 4. kerran, niin niitä kierteitä usein rupeaa menee. Sitten jos aina vedetään vähän ylitiukkaa. Ja semmoisen unohdin sanoa Mä vaihdoin tähän tämän uudemman 58X eli 60-2 triggerin. Se antaa vähän paremmin mahdollisuuksia moottorin ohjauksen kanssa kuin tämä alkuperäinen semmoinen 2-hervinen 24 hampainen. Et pystyy käyttämään kenneliä moottorin ohjausta nyt tämän koneen kanssa ja varmasti kaikkia aftermarket-ohjauksia. Seuraavaksi tamperipaikalle. Tää on ihan puristussovitteella, ei mitään kiilaa. Alkuperäinen pultti on liian lyhyt paikalle pistämiseen, että helpoin on joko pistää kierretanko ja vetää mutterilla se sinne, tai se on vähän pidempi pultti, mikä vetää sen matkaa, että voi sitten vetää loppuun alkuperäisellä. Ja alkuperäinen pultti on uusittava. Ohje on niin, että vetää vanhalla pultilla se pohjaa. 270 Newtonia muistaakseni. Ja sitten uusi pultti ja kiristysmomentti. Tässä vie vähän matkaa. Sitten pistetään nostajat. Ne on nyt lionnut yön yli tossa hyvin ilmautunut, ei kun paikalle. Ja pistetään valmiiksi ne oikeaan asentoon, että saadaan nuo ohjuritkin vielä paikalle. Itse pistän taaksepäin nämä öljyreijät. Asiallainen varmaan käytännössä on minkäännäköistä merkitystä. Ja nyt kun nostajat on paikalle, niin seuraavaksi nämä litterit reiät. Eli nämä on niin kuin käytännössä ohjurit, mitkä estää nostajaa pyörimästä. Ja ne on sen verran tiukat, että jos nokkaa vaihtaa, niin useimmiten nämä pitää nostajan ylhäällä. Et kun on keinut ja työntötangot pois, niin nostajat jää ylös, kun pyöräyttää nokkaa ympäri kerran. Siinä on ne öljykanavat, mihin voi takata 8 millin tapit.
mitkä lukittelee sitten nostajat paikalleensa. Et näitähän ei kaikissa ole. Tämmöiset paremmat performance-nostajathan on semmoisia niin sanottuja link bar nostajia. Eli siinä on semmoinen välitanko, mikä estää nostajia pyörimästä. Ja sitten joissain koneissa on käytetty semmoista kisakoneissa, turbovehkeissä revkittiä, missä on niin kuin palautusjouset nostajille. Et keinuton vivusuhteella, niin se poistaa kuormitusta venttiilikoneistolta, voi käyttää löysempiä venttiilijousia. Mut normaalisti aina nämä on 40 sarjaa ja kannattaa uusia. Ja nostajat oikeassa asennossa, ne napsahtaa tänne nätisti paikalle. Ja 9 newtonia. Ja tää unohtui sanoa aikaisemmin. Toi kannenpultin kierteitten putsaus lohkosta. Siinä on tämmönen DIY-tippi, vanha kansipultti katkaista ja sitten sivu auki, niin tää toimii kierteitten putsaukseen jotenkuten. Mutta toi kierrekoko, siis taisin sanoa aikaisemminkin, mutta tällaisessa koneessa on kaikki pultit millisiä, mutta se on jotkut kierrekoot vähän erikoisia. Toi on muun muassa M11x2, niin kierretappia ei tahdo saada mistään. Arppi tekee, mutta toi maksaa varmaan 100. Vakiokansipulteilla toi kansipultti-putsaustapa toimii, mutta jos käyttää vaikka Arpin pinnapultteja, niin se on hiukan erilainen kierreprofiili, tarkempi, niin ne on tiukat vääntää paikalleen, ei saisi olla. Et putsata tosi huolella, jos ei ole kierretappia käytössä. Ja kansien kasaus. Näihin tosiaan niin koneistamo on plaanannut tasot, niin on tehty täydet venttiilityöt. Kaikki on nättiä ja puhdasta. Toinen kansi on kasattuna, toinen melkein. Venttiilijousiksi tuli nämä PTR:n LS6-tyyppiset, mikä on 0,60 tuuman nostoon asti. Ja venttiilivarren kumituudet on velcrota. Ne on erilaiset imu ja pako. Juuri ettei revi tiivistettä venttiiliurassa. Painetaan pohjaa. Ja jousipuristimia on monenlaisia, mutta nääkin on aika jäykät, puhumattakaan sitä mistään jäykistä tuplajousista. Olen joskus väsännyt itse tämmöisen puristimen kiireeseen ja tämähän on aika hyvä. Mulla on joku ostettukin, mutta tätä tulee käytettyä. Ja noin. Ja kansipahvit. Se on useimmiten etureunansa merkintä frontti. Jos ei ole, niin tarkista suunta. Muuten on vesireijät väärässä paikassa. 4853, 57 käy sama pahvi. Isompi reikästä. Kansipultteja 2 eri mallia. Ja
eri kiristysasteita. Ja siitä kanttapaikalle. Kansipultit tosiaan, niin Gen 3 on 8 pitkää pulttia ja 2 lyhyttä, mutta kansipulttityyppi vaihtuu kesken Gen 3, otas nyt 03, 04 siinä välissä. Mutta näissä ekoissa on 2 lyhyttä pulttia. Ja muista tarkistaa, ettei ole jäänyt öljyä tai mitään puhdistusainetta lohkoon, niin kansipulttien reikiin. Lohkohan hajoaa, jos kiristää niin, että siellä on jotain nestettä, etenkin kun ei ole tämmönen tiivistä massapulteissa, niin sieltä ei pääse painat pois. Ja sitten 2 vaihetta. Ensin kaikki pultit 90 astetta, sitten pitkät pultit 90 ja sitten nuo lyhyet 50. Jos on toi Gen 4, että eri pituiset pultit, niin sitten on eri arvot. Ja viimeinen pultti tosiaan sitten vaan 50 astetta päämmäiset. Pistetään viimeisenä noin pienet pultit tuohon keskelle 10, niin 25 newtonia. Ja nää sitten 25 newtonia. Ja jos sen jo sanonut aiemmin, niin kansipultit uusitaan aina, nämä orkkistyyppiset. Joku arpit sitten totta kai on kovana pulttina, niin uusio käytettäviä. Mutta ei mennä tässä nyt siihen reiskoneen tekemiseen, sitten tulisi liikaa juttua. Sitten työntötangot paikalle. Jos on kovin karstainen kone, niin kannattaa aika hyvin liottaa ja putsata, vaikka rassata nämä puhtaaksi jonkun pikkuharjan kanssa. Ja tarkistaa päät, ettei ole mitään epänormaaleita kulmia. Samaten keinuista noin kupit. Siinä on keinut puhdistettuna. Näissä on pieni välys jo uusissa, nämä on ihan hyvät. Näihin usein vaihdetaan semmoinen niin sanottu Trunion kitti, missä on niin ympäripyörivä laakerointi tai messinkihela. Nämä rajoittaa nokan liikkeen noston noin 0,6. Mutta on suhteedukas ja ihan järkevä päivitys. Itse pistän lukitteen näihin pultteihin. Ne saa vetää hiukan kovempaa kiinni, mitä tehtaan ohjearvoa. Otetaan 26 jalkapaunaa. Mitä se nyt tekee? Ja näissä on kiristysjärjestys semmonen, että kun nokan täppä on kello 12, niin kiristetään imunostajat 1, 3, 4, 5 ja pakonostajat 1, 2, 7, 8, sitten kieppi ympäri ja sitten loput. Noin. Ja tämä työvaihe kannattaa oikeasti tehdä tarkasti. Toi nostajat painuu niin hitaasti kasaan, kun ne on pitkänä, ne on uitettu, että jos vaan
täräyttää pultin tuosta kiinni, niin se osuu venttiilimäntään monessa tapauksessa. Ja 9 newtonia. Sitten noin tulpat tonne kannen takapäähän. Ne on vähän kansipulttien tiellä, niin hyvä käyttää pois. Koneista tommoset pesussa käy. Tää yhdysputki, niin näitä ne on erilaisia. Joissain on kannen takapäässä, joissain etupäässä, joissain menee ristiin. Jotkut imusarjat sopii jonkun kanssa, että kannattaa olla näissä tarkkana. Tässä on ideana, että tää poistaa ilmaa järjestelmää ja sitten jos kannessa kiehuu, tulee hotspotteja, niin tää niinku ilmaa järjestelmä. Ja anturit. Nokka-anturi on Gen 3 tosa. Eli siellä on nokalla triggeri. Sitten vaihtuu jossain kohtaa etupäähän. Ja siellä on 2 erityyppistä niin triggerityyppiä, 1X tai 4X. Ja kampuran anturi. Tässä oli tää, mutta sitä ei voida enää käyttää, koska vaihdettiin se triggeri 24X:stä 58X:ään. Anturit ei käy keskenään. Pistetään Gen 4 anturi siihen. Ja nakuanturit tonne 25 newtoniin kiristys. Gen 4 nakuanturit onkin sitten lohkon kyljessä kiinni. Sitten toi loiskelevy. Öljypumpun imuputki. Tarkista mikä tiiviste tulee. Näitä on erilaisia eri imuputkille. Imuputki. Tää on hiukan toisinaan hankala pistää. Tää on aika tiukka. Varmistaa, että menee pohjaan, ettei se jää kantaa ja kiristät sen tosta vinoon. Oon nähnyt muutamankin koneen, missä tää on jäänyt huonosti. Sitten imee ilmaa siitä ja sitten menee laakerit hetken päästä. Masentavaa. Toi. Ja 25 newtonia. Ja tää noin 2 viimeksi. Toi imuputken kiristys. 9 newtonia. Ja sitten nämä 2 viimeistä. Moro! Ja yksinkertainen tapa ilmaukseen. Kaadellaan imuputki täyteen ja pyöritetään konetta niin kauan, että tulee tuosta reiästä öljy. Noin, sitten on pumppu ilmattu. Eli koneessa siihen asti. Tiivisteliimaa tonne, mitä aikaisemmin jo sanoinkin näihin nurkkiin. Pikku däppä. Meni vähän isokin däppä, mutta ei se sieltä pursua. Eli nää tiivistää öljypaineen pohjan tiivisteellä. Se on ihan fiksu kyllä uusia. Ja öljypohja. Tarkkasilmäiset huomaa, että vaihtuu imuputki välissä, kun ruvettiin katsomaan, että
mitä öljypohjaa on varastossa, mikä tähän pistetään. Toi tämmöisen trukkipohjan, mikä nyt on ehkä vähän parempi aihiomuokkaukseen, jos joku tätä orkkispohjaa käyttää. 25 newtonia. Nämä 8 millin boltit ja 7 newtonia noin pienet. Ja sittenhän olisi käytännössä valmis. Että damperin pultin vaihtovia. Vanha 270 newtoniin, sitten pois uusi pultti 50 newtonia ja sitten 140 astetta. Mä teen sen, kun tää on pois tästä pukista. Joo, ei mitään muuta kuin ostaa aihioon ja kunnostaa omaa moottoria. Tosi tarkkana kannattaa olla näissä koneiden eroissa. Tätä on tehty LSää 97 vuodesta sinne, mihin 2015 vieläkin taidetaan tehdä kreettikoneita. Ja siellä on aika paljon pikkumuutoksia. Momenteissa tarkkana ja osien sekoituksessa tarkkana. Eli kerrotaan nyt vielä hiukan näistä eroista, mitä kannattaa huomioida, kun konetta rakentaa ja etenkin siihen osia tilaa. Eli jos vaikka alakerrasta nyt aloittaa, niin kiertokankia on 3 tai oikeastaan 4 eri tyyppiä momenttieroja. Kiertokanget männät, niin ken 3 ja 4 ei sovi ristiin. Et siellä on tappikoko muuttunut. Ken 3 on puristussovitteiset noi männän tapit, että en suosittele vaihtaa itse. Jos jotain vaihdetaan, niin tasapainotus, että osien painot ei saisi juurikaan heittää V8:ssa. Ja mitähän muuta. Nokkalaakereita on tosiaan 3 eri tyyppiä. Tarkkana niiden kanssa. Sitten kannattaa muistaa, että konetta voi olla joku pidellyt aikaisemmin, eli tuommoiset perusmittavälineet, sylinterimitat, mikrometrit olisi hyvä olla. Voi olla, että on joskus alakertaa korjattu, kiertokankia ajettu ylikokoon. Näihin siis saa ulkomitaltaan ylikokoisia laakereitakin, samaten nokkahommat, että voi olla, että on pesiä hoonattu joskus isommaksi ulkomitaltaan ylikokoiset laakerit. Voi olla, että nokkaa on hiottu, on sisämitaltaan alikokoiset laakerit. Että se mitta, kaikki kannattaa mitata ja pariin kertaa. Kampiakselin suoruus. Ja männänrenkaita on eri levyisiä. Ne on vaihtunut 2000, oikeastaan kennelosessa vasta, niin niillä rengas muuttuu kapeammaksi. Geneerinen moottoriperhe, mutta paljon muutoksia matkan varrella. Aika paljon kun itse näitä korjaan, niin kun asiakkaat tuo valmiin paketin, että on osat hommattuna, niin aika usein niissä on jotain hutia. Tässä koneprojektin aikana mä lanseerasin tämän LSX Factorin tähän omaan LS-konehommaan, että nyt mullakin on varastossa näitä V8 Onlin koneita ihan hyvät määrät ja näitä kunnostellaan. Peruskorjauksen hinta alkaa sieltä alle tonnista. Työosuus koneistuksen päälle, että kannattaa miettiä, että kannattaako ihan kaikkia työkaluja 1 tai 2 koneen takia alkaa itse ostaa, vaikka sen pystyisi tekeenkin. Ja sitten tähän harrastajien jeesaamiseen, niin mä pistän nyt tämmöisen speksauspalvelun, että tältä koneen hakee tai oot ostanut muualta ja tahdot vähän apua siihen, niin mietitään, että millaisen koneen sä tarvit sun käyttötarkoitukseen ja mä annan mun ohjeet ja ajatukset osavalintoihin ja yritän tehdä semmoinen valmiin osallista, mikä voi sitten hankkia mistä itse tykkää, mutta et osuisi kerrasta oikein, ettei tarvitse niitä tilata moneen kertaan.
Että ei muuta kuin V8 on verkkokauppaan kattoon konetarjontaa ja projektia liikenteeseen.